Mä puhun pääasiassa perustuen tällaiseen tänä vuonna aikaisemmin muutama kuukausi sitten päättyneestä hankkeesta, jonka nimi oli Metodeja ja konsepteja kestävän korjausrakentamiseen. Ja tämä koko hankkeen tulokset on koottu tämmöiseen VTT-teknologiasarjan raporttiin 26, ja sitten tällä hankkeella on myöskin web-sivut, josta löytyy enemmänkin aineistoa, eli siellä on myöskin tämmöinen arviointityökalu, minkä pohjalta niin osittain nämä tulokset, mitä tässä esitän, niin on arvioitu. Ja tämä korjausrakentamisen merkityksellisyys, niin siitä on pitkälti kansainvälinen yksimielisyys, eli muun muassa IPCC on jo synteesiraportissaan arvioinut, että keskeisin tekijä niin kun, yhteiskuntien kasvihuonekaasujen päästöjen rajoittamisessa olisi nimenomaan rakennuskannan korjaaminen, ja kehottaa kiinnittämään huomiota 3 asiaan, joista ensinnäkin on energiankäytön vähentäminen sekä toisaalta niin rakennuksen käytössä, että sitten toisaalta myöskin kiinnittäen huomiota siihen, kuinka paljon rakennusmateriaaleihin uudisrakentamisessa ja korjaamisessa sitoutuu energiaa. Toisaalta vaihtamalla fossiilisia polttoaineita uusiutuvaan ja muihin matalahiilisiin polttoaineisiin, ja myöskin sitten kiinnittämällä huomiota rakennuskannan aiheuttamiin muihin kuin hiilidioksidipäästöihin. Joka tapauksessa niin rakennussektoria pidetään merkittävämpänä sektorina, ja näin myöskin niin EU:n strategioissa rakennussektoria pidetään erittäin tärkeänä kohteena silloin, kun pyritään saavuttamaan näitä 2020 tavoitteita, ja sitten silloin erityisesti sitten vielä, kun siirrytään ajattelemaan kunnianhimoisia tavoitteita siitä, että vuoteen 2050 mennessä kasvihuonekaasuista pitäisi pystyä nykytasoon nähden leikkaamaan 80 tai jopa 95%. Ja joka tapauksessa tässä hankkeessa, minkä tuloksista tästä on tosin puhun, niin arvioitiin Suomen asuntorakennuskannan eri korjaustoimenpiteiden merkitsevyyttä Suomen loppuenergian käytön kannalta ja myöskin kasvihuonekaasujen päästöjen kannalta. Ja tämä selvitys alkoi sillä, että mallinnettiin Suomen asuntorakennuskanta, koska se arvioitiinkin, täytyy lähteä siitä, että tunnistetaan minkälaisia asuntoja, miten ne on rakennettu, minkälaiset U-arvot niissä on, miten ne on lämmitetty ja mitkä siellä on energialähteet. Ja kun tätä asuntorakennuskantaa mallinnetaan, niin siinä näkyy muun muassa ne vuosikymmenet ja rakennustyypit, jotka muodostaa sen keskeisen kohteen, mikä pitäisi korjata, jotta muutoksia saadaan aikaiseksi. Ja erityisesti täältä niin pistää silmään jos neliöinä asiaa tarkastellaan, niin yksittäistalojen hirveän suuri osuus, ja sitten toisaalta myöskin niin kerrostaloissa erityisesti 70-luvun kerrostalokanta, ja sitten toisaalta näistä yksittäistaloista tuolta 60-luvulta 90-luvulle asti, jossa sitä korjattavaa rakennuskantaa on todella paljon. Ja mä sanon ihan muutaman sanan tästä tähän hankkeeseen liittyvästä arviointityökalusta, Mekoren työkalu, joka tehtiin siten, että siinä työkalussa on sisällä tämä Suomen asuntorakennuskannan malli jaettuna näihin 3 päätyyppiin ja jaettuna eri vuosikymmenillä, karakterisoituna keskeisillä tekijöillä, jotka vaikuttaa energiankulutukseen ja kasvihuonekaasupäästöihin, ja sitten toisaalta tähän määriin on lisäksi tuotu mukaan arvio poistumasta ja arvio siitä osuudesta rakennuskantaa, joka on joko kohtuullisen tai suuren korjauksen tarpeena
tässä 2 seuraavan lähivuosikymmenen aikana. Nämä itse energia-arviot on tehty ei-dynaamisella simulointiohjelmalla, mutta ne tulokset on niin kuin lohkoittain tuotu tänne, ja se on siis siellä tämän hankkeen web-sivuilla nähtävillä ja käytettävissä se työkalu. Suomen loppuenergiakäyttö kokonaisuudessaan on noin 280 terawattituntia. Vuonna 2010 279 terawattituntia, ja on arvioitu, että rakennuskanta kokonaisuudessaan kuluttaa tästä 70 plus 24 terawattituntia, josta tuo jälkimmäinen on sähkön käyttöä. Ja kun me tässä tarkasteltiin asuntorakennuskantaa, niin arvioitiin, että vuosittainen lämpöenergian tarve on 51 terawattituntia, joka jakautuu yksittäistaloihin, kerrostaloihin ja rivitaloihin niin kuin osuuksina 31, 15 ja 6 terawattituntia. Ja sitten jos tähän ottaa vielä sähkökäyttö päälle, niin se on yhteensä noin 10, joka jakautuu lukuina 6, 3 ja 1. Joka tapauksessa näistä luvuista näkee suoraan sen, että jos asuntorakennuskantaa korjaamalla halutaan päästä niin merkittäviin tuloksiin kansantalouden tasolla, niin tosi paljon täytyy korjata. Eli jos halutaan päästä noin 5% niin kuin vaikuttavuuteen kansantalouden tasolla loppuenergian käytössä, niin se merkitsee sitä, että siitä lämpöenergiatarpeesta asuntorakennuskannassa pitäisi poistaa 30%, ja jos pyrittäisiin 10% vaikuttavuuteen, niin se merkitsisi 60% niin kuin leikkausta sieltä asuntorakennuskannan lämpöenergian tarpeesta. Eli toisin sanoen todella paljon täytyisi tehdä. Ja energiankulutus ei tietenkään ole ihan sama asia kuin hiilidioksidi, vaikka kulkevatkin niin kuin pitkälti samansuuntaisesti. Suomen kasvihuonekaasupäästöt suunnilleen tuon samoihin aikoihin oli 66 miljoonaa tonnia, ja tästä sitten tämä asuntorakennuskannan osuus on noin 11 miljoonaa tonnia, joka jälleen jakautuu siten, että se on näiden yksittäiskerrostalojen ja rivitalojen osalta 6, 3 ja 1,5 miljoonaa tonnia. No sitten tässä arvioitiin 4 tämmöisen keskeisen toimenpiteen vaikutusta siitä, että miten niillä pystytään pienentämään toisaalta loppuenergian käyttöä ja toisaalta kasvihuonekaasupäästöjä. Ja nämä 4 toimenpidettä olivat ensinnäkin vaipan korjaaminen passiivitasoon, sitten toisekseen passiivitasoisten ikkunoiden laittaminen ja vaipan ilmatiivyyden parantaminen, lämpimän ilman talteenotto ilmastointiremontin yhteydessä ja sitten 4. aurinkoenergian hyödyntäminen sekä sähkön että lämmöntuotossa niin kuin lämpimän veden. Siten, että puolet vuosittain tarvittavasta lämmöstä veden lämmittämiseen tuotettaisiin auringolla. Ja sitten 4. näiden kombinaatio. Ja sitten tämmöinen niin teoreettinen maksimi näistä tulee siitä, että jos oletettaisiin tämä kombinaatio tehdään niin koko asuntorakennuskannassa, jolloin tämä teoreettinen maksimi olisi sitä, että puolet energiankulutuksesta ja lisäksi noin puolet hiilidioksidi- tai kasvihuonekaasupäästöistä saataisiin säästettyä, jotka sitten merkitsisivät suuruusluokkaa 10% säästöä niin kuin kansantalouden tasolla. No, tämä teoreettinen maksimi on tietenkin teoreettinen maksimi, ja jotta se arvio parantuisi, niin tähän tuotiin sitten lisäksi mukaan arvio siitä, että osa rakennuskannasta lähivuosikymmeninä poistuu sen takia, että ne on joko niin huonokuntoisia tai sijaitsevat väärissä paikoissa. Ja esimerkiksi yksittäistaloista poistuu itse asiassa aika suuriakin määriä tämän arvion mukaan. Ja myöskin rivitaloista ja kerrostaloista poistuu, että esimerkiksi kerrostaloista arvioituun poistuvaksi 5000 rakennusta seuraavan 20 vuoden aikana. Sitten toisekseen tämmöisessä arviossa on hyvin tärkeää ottaa huomioon se, että
että kuinka suuri osa asuntorakennuskannasta itse asiassa on niin kuin muutenkin korjauksen tarpeessa, koska pelkkä energiakorjaus, niin sitä ei saada aikaiseksi, ellei siihen suoranaisesti niin kuin joku pakko tulisi, koska se tietenkin maksaa ja se tulee ehdottomasti niin kuin sekä tämän tutkimuksen arvion että monen muunkin tutkimuksen arvion mukaan, niin se pitäisi tehdä silloin, kun rakennus muutenkin on korjauksen tarpeessa. Ja kun tämä lisäksi otettiin huomioon, niin tultiin seuraavanlaisiin energiasäästöpotentiaaleihin. Ensinnäkin tämä asuntorakennuskannan poistuma merkitsee noin 7 terawattituntia, eli noin 2,5% tästä loppuenergian käytöstä Suomessa. Et tietenkin sitten taas poistuma ei tarkoita sitä, etteikö sinne tule toisaalta myöskin uutta tilalle, joka ei käytännössä tietenkään ole pelkkää nolla energiarakennuskantaa. Jos nämä korjaustoimenpiteet kohdistetaan vain sellaiseen asuntorakennuskannan osaan, joka on siis muutenkin korjauksen tarpeessa, niin sitä kautta se säästöpotentiaali olisi 15 terawattituntia, eli 5% osuutta vastaisi. Ja sitten tähän tuotiin lisäksi tämmöinen yksi keskeinen, meidän mielestä hyvin keskeinen korjaus, eli sähkölämmitteisten ja öljylämmitteisten talojen tämän lämmitysmuodon muuttaminen joko maalämpöön tai uusiutuviin energiaan, niin tämä merkitsisi säästöpotentiaalia suuruusluokaltaan noin 7 terawattituntia, eli myös 2,5%. Ja sitten tässä taas muistutan tuon kokonaisluvun, joka on tämä 279 terawattituntia. Mutta näiden se vaikutus sitten taas kasvihuonekaasupäästöjen kannalta ei ole täysin sama, eli tässä sitten puolestaan tämä lämmitysmuodon vaihtaminen on merkityksellisin, eli jos näistä korjaustarpeessa olevien rakennusten korjauksesta tulisi noin 3 miljoonan tonnin säästö, niin tästä lämmitystavan muutoksesta näihin sähkö- ja öljylämmitteisiin taloihin tulisi noin 4,3 miljoonan tonnin säästöpotentiaali. Ja tuo kokonaisluku oli siis 66 miljoonaa tonnia. Mä en tämän enempää puhu näitä lukuja, kun on tietenkin myöskin niin kuin ikävystyttävää luetella hirvittävän paljon lukuja, mutta mä puhun sitten siitä, että kun tätä asiaa niin kun tuodaan päätöksenteon pohjaksi, niin meillä pitäisi olla myöskin niin kuin yhtenäinen käsitys siitä, että miten arvioidaan kasvihuonekaasupäästöjä ja minkälaisia periaatteita tässä arvioinnissa pitäisi käyttää. Ja mä tuon tässä esille muutamia sellaisia asioita, jotka hyvin paljon vaikuttavat siihen arviointitulokseen, jotka pitäisi ehdottomasti niin kuin ottaa huomioon. Ja meillä täytyisi tulla myöskin yksimielisyys siitä, että minkälaisia periaatteita käytetään. No, yksi peruslähtökohta on se, että kun rakennuskantaa ja erityisesti asuntorakennuskantaa, niin paljon lämmitetään kaukolämmöllä ja sähkö on siellä hyvin keskeinen tekijä, niin sitten kun tätä kaukolämmön ja sähkön käyttöä niin kun käännetään primäärienergiaksi ja toisaalta hiilidioksidipäästöksi, niin meillä on erilaisia menettelytapoja allokoida se energia ja hiilidioksidit sähkölle ja kaukolämmölle, kun sitä energiaa tuotetaan yhteistuotannon avulla. Ja tässä nämä kaksi keskeisintä menettelytapaa, hyödynjakomenetelmä ja energiamenetelmä, jossa energiamenetelmänä tuotettu energia on sinänsä se kohdentamisperiaate, kun sen sijaan tässä hyödynjakomenetelmässä käytetään kohdentamisperiaatteena vaihtoehtoisen energiamuodon tehokkuutta. Ja tässä sähkölle käytetään vaihtoehtoisena muotona sitä, että se tuotetaan hiilellä 40% tehokkuudella ja sitten puolestaan kaukolämmölle sitä, että se tuotetaan erillislaitoksessa 90% tehokkuudella. Joka tapauksessa nämä johtaa niin kuin tavallaan erilaisiin kasvihuonekaasupäästöihin näillä kahdella
sähköllä ja kaukolämmöllä, eli se tietenkin vaikuttaa olennaisesti siihen. No, Suomessa käytetään tätä hyödynjakomenettelytapaa enemmän, mutta silloin kun tuloksia arvioi, niin tämähän täytyy olla vähintäänkin tiedossa, kumpa allokointimenettelytapaa on käytetty. No, primäärienergiakertoimet on nykyään keskeisiä, ja nämä perustuu tällaisiin pitkän aikasarjan laskelmiin siitä, että mikä on tämä primäärienergiakerroin sähkölle ja kaukolämmölle, ja yhteistuotannossa tämä primäärienergiakertoimet on 1,7 ja 0,8 sähkölle ja kaukolämmölle, mutta sitten taas täytyy toisaalta muistaa se, että primäärienergiakerroin ei ole, vaikka sitä niin kuin ehkä ajatellaan, että se myöskin heijastaa sitä kasvihuonekaasupäästövaikutusta, niin se ei niin kuin suoraan oikeasti sitä heijasta, vaan että esimerkiksi täällä hyödynjakomenetelmällä laskien, niin jos sähkön päästö on grammoissa per kilowattitunti 330 grammaa, niin kaukolämmön on 245 grammaa per kilowattitunti. Eli ne tämmöiset elinkaarilaskelmat, jotka sitten kun kumminkin tämä LCA-periaate on yhä tärkeämmällä sijalla silloin, kun minkä tahansa tuotteen, rakennuksen tai jopa kokonaisen rakennuskannan vaikutuksia arvioitaan, niin tämä on se metodiikka, mitä hyödynnetään, niin no, tämä on tärkeä asia minusta muistaa. Mutta nämä luvut tässä on keskimääräisiä lukuja, ja sitten asia mutkistuu vielä sen takia, että energiaa rakennuskannan lämmityksessä käytetään eri lailla talvella ja kesällä. Ja talvella ja kesällä sit puolestaan myöskin nämä luvut vaihtelee, eli toisin sanoen vaikka ne keskimäärin on tätä, niin ne ei suinkaan ole samoja joka kuukausi. Ja sitten toisekseen, jos puhutaan nimenomaan rakennuskantaan tehtävistä muutoksista, eli tehdään korjauksia, jotka vähentää sitä energiankäyttöä, tai tehdään uudisrakennuksia, jotka lisää sitä kannan energiakäyttöä, niin silloin täytyy myöskin miettiä sitä, että koska pitäisi käyttää marginaaliarvoja, eli nimenomaan ajatella sitä, että mihin se korjaaminen tai rakentaminen aiheuttaa muutoksen, ettei käytetä keskiarvoa, vaan nimenomaan sitä marginaaliarvoja. Ja näillä on aivan huomattava merkitys. Tässä kuvassa esitetään erillisissä lämpövoimalaitoksissa tuotettua sähköä polttoaineittain, ja siinä toisaalta näkyy se, että siellä olisi varaa pienentää noin muutamiin satoihin gigawattitunteihin per kuukaudessa kautta linjan, mutta tämä vähennystarve on erityisen suuri syksy- ja talvikuukausina. Ja silloin kun mietitään erilaisten korjausvaihtoehtojen merkityksellisyyttä rakennuskannan aiheuttamiin kasvihuonekaasupäästöihin, niin meillä olisi tietenkin nimenomaan tarve yrittää pienentää näitä huipputehon tarpeita. Se tuottaisi itse asiassa potentiaalisesti paljon isomman vaikutuksen kuin jos me pienennetään vain keskimäärin tai jos me pienennetään kesäaikaista energiankäyttöä. Ja tässä nimenomaan tulee kysymys siitä, että kun kasvihuonekaasupäästöjä arvioidaan, niin käytetäänkö keskiarvoja vai kuukausikeskiarvoja vai marginaalipäästöjä. Ja se, kuinka suuri vaikutus sillä on, niin näkyy siitä, että jos sähkön keskimääräinen kasvihuonekaasupäästö on suuruusluokkaa 300 grammaa per kilowattitunti, jos käytetäänkin marginaaliarvoja, niin silloin puhutaan arvosta ajatellaan, että se kasvu tai pienentymä kohdistuu nimenomaan hiililauhdevoimalla tuotettuun sähköön, ja silloinkin puhutaankin arvosta 1000 grammaa per kilowattitunti. Eli toisin sanoen tällaisten muutosten vaikutus, niin sehän on hirveän iso siitä riippuen, että kumpaa käytetään. Ja mä sanon tässä nyt muutaman esimerkin. Eli jos arvioidaan,
että yksittäistalojen sähköllä lämmitettyjen yksittäistalojen lämmitystapa muutettaisiin maalämmöksi, ja siitä seuraisi se, että säästyy koko asuntorakennuskannan tasolla 8,6 terawattituntia, joka vastaisi noin 2 miljoonaa tonnia kasvihuonekaasupäästöjä. Jos oletetaankin, että näistä terawattitunneista puolet kulutetaan niin kuin talvikuukausina, ja oletetaan, että niiden avulla voitaisiin nimenomaan säästää tätä hiililauhdevoimalla tuotettua sähköä, niin silloin itse asiassa päästäänkin siihen, että tämä säästetty kasvihuonekaasupäästö olisi 2 kertaa isompi kuin mitä sillä toisella tavalla arvioituna. Ja näiden marginaaliarvojen käyttö tietenkin rakennussektorilla, missä niin periaatteessa puhutaan pitkäaikaisista muutoksista, ei ole järkevää, että me ruvetaan niin kuin arvioimaan jonkun rakennuksen päästöjä sillä tapaa, että me puhutaan marginaaliarvoista ja arvioidaan sitä 50 vuoden päähän, koska toivottavasti meillä ei 50 vuoden päässä ole yhtään hiilivoimalaa käytössä täällä, mutta silloin kun puhutaan tällaisista niin kuin yksittäisistä korjaustoimenpiteistä ja pyritään nimenomaan suhteellisen lähivuosina merkittäviin säästöihin, niin tämä on tärkeä asia ottaa huomioon ja saattaa niin kuin monessa tapauksessa itse asiassa olla nimenomaan se oikeampi tapa arvioida. Selvä. Ja ylipäätään silloin kun arvioidaan sitä, että millä keinoilla pitäisi korjata ja millä keinoilla päästään niin parhaimpiin lopputuloksiin, niin pitäisi ottaa huomioon tämä, että säästääkö se korjaaminen niin kuin mihin vuoden aikaan sähköä tai kaukolämpöä ja mikä on sen vaikutus näihin huipputehon tarpeisiin ja kasvihuonekaasupäästöihin. Ja tätä kautta esimerkiksi niin kuin maalämmön edullisuus, niin kuin se toisessa tapauksessa on selkeästi edullinen vaihtoehto, mutta sitten taas esimerkiksi kaukolämmön korvaaminen maalämmöllä niin itse asiassa onkin tällä tavalla tarkasteltuna nimenomaan negatiivinen vaihtoehto. Ja sitten yksi asia vielä, minkä mä sanoisin näistä, mikä pitäisi ottaa huomioon, on sitten, kun pitkiä aikajaksoja tarkastellaan, on se, että energiantuotanto ei varmastikaan pysy samanlaisena, vaan se tulee muuttumaan. Ja tässä mulla on tämä TEMin viimeinen arvio siitä, että miten tulee sähkölämmön ja sähkön ja kaukolämmön kasvihuonekaasupäästö muuttumaan, ja tästä taulukosta näkyy, että esimerkiksi sähkön suhteen ehkä optimistinen arvio, mutta kumminkin arvio on se, että se tulee radikaalisti muuttumaan. Ja tällä asialla on huomattava merkitys silloin, kun ruvetaan miettimään sitä, että mikä on esimerkiksi rakennusmateriaalien merkitys rakennusten elinkaaren aikana, eli toisin sanoen rakennusmateriaalien suhteellinen osuus tulee kasvamaan. Ja siitä tällä hetkellä on ympäristöministeriön kanssa selvityksissä menossa, että mikä on tämän rakennusmateriaaleihin sitoutuneen energian tai vastaavan kasvihuonekaasupäästön merkityksellisyys. Materiaaleilla on merkitystä, mutta sitten taas materiaaleilla ei ole niin paljon merkitystä, että sen avulla niin kuin kannattaisi sanoa, että korjaaminen ei kannata, vaan korjaamisessa kuitenkin rakennusmateriaalia kuuluu niin vähän, että siinä se vaikutus ei tule esille.